Mutta miksi Barragan, joka olisi voinut rakentaa talonsa esimerkiksi El Pedregaliin monen etuoikeutetun tavoin, päätyi perinteiseen työläiskaupungin osaan? Alusta asti Barragan halusi, että hänen talonsa ei julkisivultaan erottuisi alueen muusta rakennuskannasta. Talon tuli asettua elimellisesti paikalliseen kulttuuriin ja sinutella vallitsevaa fyysistä todellisuutta. Ainoa, mikä ulospäin erottaa talon kadun muista rakennuksista, on sen julkisivun pituus ja ristikko säleiköllä varustettu kirjaston ikkuna toisessa kerroksessa. Pohjoisovi, numero 12, johtaa Barraganin studioon. Numero 14 on ovi itse taloon.